Akilles. Yksi iso tekijä on, että täällä ollaan ihan vauvasta vaariin niin talkoissa kuin toiminnassa kaikessa mukana. Ja ketään ei just jätetä yksi ja ollaan ystävällisiä muille. Ollaan oltu myös ihan vastuutehtävissä tämmöisissä lasten kilpailuissa, että mäkin olen päässyt ratamestarina toimimaan siellä. On ollut mahdollisuus pienestä pitäen niin kuin kasvaa niiden tehtävien mukana ja oppia asioita siinä, että kyllähän se monelle nuorelle on myös sitten, jos ei ole kesätöitä ollut ja muuta vielä, niin yksi hyvä ponnahduslauta ihan sitten tietenkin työelämääkin, että on. Akilles!